Oikein paljon tervetuloa meikäläinen Limbo. Sori, että pitkästä ei tullut videoita. Ja kohta 7 päivää päästään kouluun. Ja nyt mä aion tehdä ainakin viikkovideoita. Ja mä näytän vähän näitä hommia, mitä mä oon tehnyt. Ja eiks mennä? Ja ota. Joo, noin. Eli toi on siis toi minun skin. Eli mä tykkään tosta entistä. Robotsilmäinen äijä. Kuningas. Ja joku friikati kädessä. Eli se on mun haluan tehdä tuleva skin. Hetkinen. Täällä on. Tänään on tullut virheitä. Ei mitään. Ei se haittaa. Ei kuvata. Eli toi on tirt. Mä oon yrittänyt liian paljon monesti tehdä tirt. Eli se ei tullut kovin hyvä tirt. Ja tirtin sisällä on muuta parkour. Ja en oo ite noin hyvää parkouramaan, eli mä en ala. Ja siitä voit päästä ulos. Ja toi on siis, mä en muista mitä se sanottu. Vipu. Eli, siis se vipu ja tosta on semmonen vähän, en mä pysty sitä tehdä pinoksi. Eli tosissaan. En voi tehdä pinoksi. Eli, vittu miksi mä niin. Joo, mikä toi olikin? Okei. Siis mä tein semmosen. En mä tiedä, mitä on hyvä tehdä redstoneista. Sorry. Niin vahingossa kuva. Enää redstoneista voi tehdä, eli toi on semmonen työkalu, mikä on oikeesti redstoneilla ja kaikki, mistä teet ovelle ja kaikki. Tossa on enchanted paper, eli tommonen, oliko muistuks täälläkin parkour sisällä? On. Semmonen se parkour on. Upsi. Mitä vittu mulla alkaa? Ups. Sori, että iroin. Semmonen se enchanted paper on. Ja ihan helppo. Tai olis se aika vaikea. Eli semmonen. Ja muuten täällä, kuten ite ette tajua mikä nuo on kaksi. Nuo on nappit. Toi on semmonen kivinappi, missä ei voi povilampua, kun tosta voi povilampua ja se aukenee. Ovi aukenee helpommin. Eli tosissaan semmoset kaksi nappia tein. Ja kaktus. Tietenkin kaktus on yksi pelin kaikki isoin tärkein. Oli tässä minun muistusta täällä. Ei tässä ole mitään. Eli semmonen se on siistiä ja ei mitään pahaa. Joo, semmonen kaktus. Siis mä tein kukka. Semmonen. Mitä helvetin nuo tekee? Okei, semmosen kukan. Toho sellasen. Eli semmonen se kukka on. Ja tosi kaunis. Hieno. Tuossa on pönttö. Kukkapönttö. Minne voit laittaa kukkia. Voin laittaa vaikka toi. Vaikka kukkia. En ole rakentanut. Semmonen 60 kukkaa. Ja semmonen se on. Mä oon nyt ite yksi kukka. Ja sellainen se on. Sori, että mun näppämät kuuli ihan kova. Ja te ette huomaa sitä 2 milistä. Ja se on semmonen lamppu. Yleensä se vaan on semmonen lamppu. Ja se ei oo mitään 2 milistä. Eli se on semmonen lamppu. Se on lamppu vaan. Mitä on hyviä käyttää kotona ja kaikkea näistä. Eli se on semmonen lamppu. Tosi hyvä. Ja toi on siis semmonen, kun teette jotkut ehkä ei tiedä mikä se on semmonen, kun se on jotakin armoreita tai jotakin. Eli muuta tästä vaikka jotakin. Vaikka chestplate. Eli timanti. Ja sulla ei oo mihinkä laittaa vaikka chestit alulla. Voit laittaa noin. Minne päälle. Eli toi on ihan hyvä. Niin sellainen. Eli mä oon rakentanut pikkusen ja ehkä joskus mä voin rakentaa tänne chestplate. Eli mitä mä oon tehnyt? Aina ekana kun mä oon tehnyt. Eli pro. Eli toi ei sopi oikeesti tänne. Eli toi on siis. Joo. Mitä tietää. Tossakin parkour. En mä ala tekee. Ja tossa on tortsi tietenkin. Miekka. Ja vasara. Pelissä ei oo vasara. Ainakin kuitenkin tein. Semmonen. Tosi mukava näköinen. Lol. Täällä on pok.
eli kirja. Semmonen ihan tavallinen pok. Pok. Joo. Näytä aivan käärmän kieliltä. Toinen Redstone. Torch. Mä avaan Wixen, että se on mun kaikki muistissa. Ja takateksti, älkää. Mua ei kiinnosta teitä. Ja mä oon ehkä pikkusen rakentanut taloja. Ja noita mä en katota takana ollenkaan. Siis tuo on semmonen talli, missä hevoset kuuluu. Eli näytän teille lähemmän. Eli mä oon laittanut narulla. Okei, mä en laittanut narua. Sori. Vertailusanat. Ja toi on siis myöskin. Tuossa on siis harkku. Mä yritin tehdä vähän paremman arkkulta, no ei se tullut kovin hyvä. Tässä on timantti miekka, timantti pickaxe. Minun pää. Aivan miksi meni. Ja oli se neteraita. Mikä se? Neteraita. Ihan Wixen tein ihan muistiksi, että muistin ihan varmasti, että se on Minecraft. Eli aita. Tosi mukava ja on ihan hyvä. Ja silloin mä rakentin talo. Niin se oikeesti kuuluisi kirkkoon mun talo. Mä rakentin vaan talo. Eli tuohon meitä sisällä. Tuossa on semmoset tikapuut meitä ylös ja toi on semmonen siisti kaunis. Katsotaan vaikka ulos. Ei hyvä ilma. Me tulee uima. Tosissaan mä olin semmosen yläkertaa. Voi täältäkin tsekkailla ulos. Tässäkin on. Ei täällä ei mitään. Niin semmonen yläkertaa talo ja semmoset, en mä viitti oikeesti semmoista pikkulaisten pelejä näyttää, eli te tiedätte kyllä mikä ne on. Eli mä en oikeesti pelaa semmoista paskapeliä. Joo, semmonen se meidän video oli. Olipa lyhyt. Ja kun te tykkäsit tästä videosta, jättäkää tykkäsnappi, pistäkää nappia. Ja kun te haluatte niitä taloja lisää, laittakaa kommentti, mitä te haluatte tehdä. Mä rakentan kaikki teille. Ja nähdään. Eli tykkääkää mun videosta. Peukkuja. Tilaakin sun kanava. Ja nähdään ensi videojaksossa. Se olisi taas. Heippa hei!